Lasken sormia ja filaan, muisti kuvaa. Miten paljon menneisyyteen mahtuukaan? Elän kaiken tapahtuneen summaan. Mietin, koska jakolasku lasketaan. Okei, tässähän voisi esitellä bändin vaikka seuraavaksi. No Harri soittaa koskettimia tietysti, joku tuntee Harri. Alright! Ja minä soitan kitaraa. Se on muuten aloittaa laulaa. Hei! Ah niin! Ja Teija soittaa. Kiitoksia, sellainen aloitus. Virsu! 90-luvun tunnelma. Sytkärit esi. Harri aloittaa. Tähän puoleen myönsäde. Thank you.
vittu. Kiitos. No niin, seuraavassa kappaleessa ollaan matkalla. Ei mihinkään. Se kappale on siis ei mihinkään. Maahan tuttu johtaa, takapuoli heittää.
sun täytyy puhua. Sanoilla sanoilla, ehkä ikävän saa katoamaan. Niin taidan sittenkään pystyä muuta, aikailla avaruutta. Ensiä ystävää, tähdistä tyhmä mies. Hyvä Harri! Hyvä Harri! Ale, kiitos. Tänne ei mulla. Vaihdetaan tänne välillä myös laulusolisti ja Teijo ryhtyy liidaamaan. Sinun riitan, sinun siin, pitty pieni.
Ah!
Kiitos. Ensimmäinen kotikeikka. Me ollaan matkailtu hirveen vähän tosi, mutta... Niin, mutta silti tällä kokoonpanolla ensimmäinen. Se on jotain! Jokainen tulee. Niin, ei ole aina.